Pasi Ahonen, kyberhallinta Pasi Ahonen Oy:stä nykyään. Täällä Oulussa vaikutan ja teen näitä asioita maanlaajuisesti. Tosiaan mä esittelen, mut kutsuttiin esittelemään tätä uutta automaation tietoturvakirjaa. Tuossahan vasemmalla näkyy nyt tämä 2005 ilmestynyt turvallisuusjaoston ensimmäinen ansiokas opus tästä teollisuusautomaation tietoturvasta. Ja sitten oikealla näkyy tämä uusi kirja, se huhtikuussa automaatiopäivillähän se julkaisu tapahtuu. Ja mä oon tosiaan tässä päätoimittajana ja tässä on ollut sitten pienempi toimituskunta myöskin apuna ja sitten isompi kirjoittajakunta, noin 30 ihmistä alan asiantuntijoita lähinnä teollisuudesta ja myöskin tietoturvayrityksistä. On saatu mukaan kirjoittamaan tätä ja sitten tämä on noin 200, reilu parisataa sivuinen tämä perusosa. Perusosassahan kuvataan perusteita liittyen automaation tietoturvaan, että se ei anna ihan semmoista teknistä yksityiskohtaista ratkaisukuvausta tietenkään niihin asioihin, mutta se antaa semmoisen ymmärryksen siitä, että miten näitä asioita lähdetään siellä teollisuusyrityksissä kehittämään ja tekemään ja mitä kaikkea pitää ottaa huomioon ja mitä standardeja on olemassa ja niin poispäin. Sitten tähän liittyy pari liitettä, jotka tulee osaksi tätä. Ne on noin pari 30 sivua, että yhteensä 250 sivua suurin piirtein on tuo laajuus tällä hetkellä tuossa. Niin minusta itsestäni tosiaan teollisuusfyysikko Helsingin yliopistosta ja Nesteelläkin olin 90-luvun vaihteessa pari vuotta, Ericssonilla vähän 8 vuotta, pari vuotta sitten noilla sopimusvalmistajilla, sitten VTT:llä 15 vuotta johtavana tutkijana nyt tässä viimeiset vuodet tässä automaation teollisuuden tietoturva-alalla ja sitten tuossa oikealla näkyy noita mun aikaisempia töitä, tuossa keskellä näkyy mun hyvin yksinkertainen web-sivu. Et tosiaan tuossa oikealla näkyy noita hankkeita, missä mä oon ollut projektipäällikkönä ja sitten on ollut kyllä pääkirjoittaja noissa kirjoissa ja opuksissa, mitä on sitten saatu niistä julkaista. Noikinhan projektit on perustunut yleensä, no ihan alussa ei vielä Titanit, mutta sitten myöhemmin niin yrityskeisseihin, eli tehtiin yritysten kanssa semmoisia koestuksia erityyppisistä menetelmistä ja ehkä teknologioista ja kirjoiteltiin niistä yleisiä kokemuksia noihin kirjoihin. Mun kautta saa tarkempia linkkejä noihin sitten. Mä kerron vaan lyhyesti tuosta kirjan taustasta ja menen siihen sisällysluettelon juoksen läpi. Ja sitten näytän muutamia otteita siitä kirjan sisällöstä. Eli tämähän on jatko-osa sille ensimmäiselle kirjalle, että se ei niin kuin korvaa sitä se. Se puolustaa paikkaansa se vanha kirja edelleen. Mutta nyt nämä tietoturvan merkitys ja sitten nämä kyberturvallisuushaasteet on kasvanut tässä vuosien varrella. Ja kaikki ollaan riippuvaisia tietoliikenteestä, energiasta ja kaikista tämmöisestä. Ja nämä on kaikki riippuvuussuhteessa toisiinsa. Ja nyt meidän täytyy varmistaa, että tämä kriittinen tuotanto saadaan ylläpidettyä. Että nämä kyberuhat ei aiheuttaa sinne jatkuvuudelle minkäänlaisia ongelmia, että pystyttäisiin ennakkovarautumaan niihin asioihin mahdollisimman hyvin. Elikkäs tämä kirja auttaa nyt vastaan näihin toimintaympäristön muutoksen haasteisiin. Se antaa, tosiaan tärkein on ehkä, että se antaa tämän kokonaisnäkemyksen tästä tietoturvallisesta toiminnasta ja myöskin jatkuvuuden varmistamisesta. Ja sitten, että miten käytännössä kehitetään sitä kyberturvallisuuden eri osa-alueita siellä teollisuudessa ja automaatiossa. Ja sitten tosiaan suomenkielisyys. Mä oon saanut onnellisessa asemassa ollut, että yli 10 vuotta on saanut pääosin suomeksi kirjoittaa. Ja mä oon sitä mieltä, että silloin se menee noin takaraivoon ja selkärankaan se asia, kun sen suomeksi pystyy kertomaan. Ja tosiaan kansantajuisesti asia on vaikea, että osin siellä on toki, kun jostain standardeista mäkin joudun kirjoittamaan, niin eipä sitä pysty kovin kansantajuisesti niitä standardinimeämisiä ja muita sanomaan, mutta lähtökohtaisesti näin. Ja sitten myöskin palvelemaan alan opetusta. Ja sitten myöhemmin tulee lisämateriaaleja, semmoisia päivittyviä aineista on automaatioseuralla tarkoitus tehdä sitten sinne sivustolle, mitä automaatioseura ylläpitää.
Tosiaan alkusanat, tietoturvan nykytila teollisuudessa on tässä alussa, se perustuu siihen huoltovarmuusorganisaation Digipoolin tilaamaan kartoitukseen noin vuosi sitten. Ja sitten on tässä kirjassa on vähän niin kuin sen jaottelun pohjalta lähdetty kuvaamaan sitten niitä asioita, että millä tavalla asioita pitäisi kehittää, missä ne kehityskohteet ovat. Ja tosiaan aluksi tietenkin johdanto sisältöön. Ja sitten ihan yleisesti vielä tähän alkuun, että tosiaan suurin osa sisällön kirjoittajista on nimenomaan työskennellyt siellä teollisuudessa ja siinä IT:n ja OT:n jommalla kummalla puolella ja siinä rajapinnassa, jolloin se on ollut tosiaan kirjankin kannalta oli hyvin keskeinen tämä IT:n ja OT:n yhteistyö ja se vaikeus siinä, että miten sovittaa myöskin näitä IT:n hyviä käytäntöjä ja teknologioita, miten niitä pystytään turvallisesti hyödyntämään tuolla automaation puolella. Ykkösluvussa on toi Kuopion energian kyberriskien hallinta, että semmoinen keissi on aika keskeinen ja tosiaan Valmet automaatiojärjestelmän toimituskeskusketjussa tämä riskien hallinta ja kakkosessa sitten, mä kerron tuosta ykkösestä vähän lisää tuossa myöhemmin. Kakkosessa on tämä, kun mehän joudutaan ulkoistamaan hyvin paljon tätä ylläpitoa ja automaatiojärjestelmien kunnossapitoa, ylläpitoa ja käyttöäkin ja muuta, niin tämä on tärkeä aihe, että miten näitä hankitaan, näitä järjestelmiä, mitä vaatimuksia siellä pitää asettaa ja miten niitä toimittajia hallitaan siellä elinkaaressa. Ja sitten kolmosluvussa on tätä, palataan tuohon IT-OT-tietoturvaosaamiseen yrityksissä. Se tulee sieltä kyberturvallisuuskeskuksen, huoltovarmuuskeskuksen, sieltä verkostoista se tieto, että minkälainen se on tällä hetkellä olemassa. Se on tuossa lyhyesti tuotu tähän ja myöskin toi, ehkä osa teistä tietää tuon kyberturvallisuuskeskuksen suht tuoreen kybermittarin, se taisi syksyllä, loppusyksystä tulla tuossa julkistettua. Ja sitten me kerrotaan ihan niitä perusasioita, miten laitetaan niitä automaation tietoturvaa kuntoon ja sitä tietoturvatietoisuutta Valmet-keissin kautta, että miten siellä nostettiin sitä. Sitten itse olen tuon standardisointiluvusta päävastuullinen kirjoittaja ja siellä näkyy semmoinen, mä näytän sen kartan, missä on niin tärkeimmät standardit niin kohta ja joitakin standardeja siellä on esitelty ja miten sitten käytännössä sovitetaan noita standardeja siihen omaan toimintaan, että niistähän on paljon hyötyä. Ne voi olla vähän vaikeaselkoisia, mutta niin kannattaa perehtyä. Ja tuossakin mennään Valmet-keissin kautta tuo kirjassa kokemuksia. Sitten on verkkoarkkitehtuurit ja etäyhteydet. Siellä lähdetään taas IT-OT-arkkitehtuureista keskustelemaan, että mitä haasteita siellä on tällä hetkellä näiden suhteen. Ei voida piirtää yhtä kuvaa, pitää piirtää 10 kuvaa tai 20 kuvaa, että saadaan kuvattua niitä arkkitehtuuria kaikista näkökulmista. Ei ole pelkästään fyysistä arkkitehtuuria, ei pelkästään loogista arkkitehtuuria, ei pelkästään sovellusarkkitehtuuria, ei pelkästään tietoturva-arkkitehtuuria, vaan täytyy saada kokonaiskäsitys siitä kokonaisuudesta. Sitten tosiaan vielä noita yksityiskohtia tuosta kolmansien osapuolien hallinnasta ja etäyhteyksistä, legacy-järjestelmistä, turvallisista yhdyskäytävistäkin on lyhyesti. Ja sitten tuo Industry 4.0, mikä on mielenkiintoinen tietenkin ja tulee ryminällä teollisuuteen, että sitä esitellään. Ja sitten meillä tuli vähän myöhemmin tuohon tuo toive tuosta etätyöväiden turvallisesta hyödyntämistä tuossa. Se on lähinnä toimistoverkkokeissi. Ja sitten tuossa Henryltä kuultiin äsken tuossa alussa noin maistiaiset tuosta, miltä se vaikutti toi turvallinen automaatiojärjestelmä, kehitys ja ylläpito, niin Henry on siinä tosiaan kirjoittaja ihan täysin suvereenisti. Meillä on pilvipalvelut ja virtualisointi, eli miten niitä automaation järjestelmiä voisi turvallisesti liittää sinne internetpalveluihin ja sitten se virtualisoinnin paikallinen hyödyntäminen siellä saitilla, että miten sitä voisi tehdä, että mitä vaikutuksia sillä sitten on, kun sitä virtualisointia tehdään, että ulottaako se riippuvuuksia sitten järjestelmien välille laajemmin kuin mitä alun perin oli ollut. Ja sitten kuvataan aika hyvin toi Fingridin keissi tuosta, he kehitti oman IoT
pilvikonseptin. Siitä on hyvä kuvaus. Sitten tuosta monitoroinnista. Tosiaan tuossa olikin tuo viimeinen Kimmon esitys oli siihen liittyvää, niin tässä on ensin automaatioympäristön monitoroinnista ja sitten yleisemmin miten tietoturvavalvonnasta toiminteena, niin miten sitä voi hyödyntää tuolla automaatiopuolelle. Tämä ei ole niin yksityiskohtainen semmoinen implementaatiokeissi, mitä oli tuo Kimmon keissi. Häiriönhallinta on tosi tärkeä, eli mitä sitten kun räsähtää tuulettimia, miten sitten toimitaan, kehen otetaan yhteyttä ja miten pystytään palautumaan ja palauttamaan ja missä ne varmuuskopiot olikaan ja niin edelleen. Kyberharjoittelu on äärimmäisen tärkeä, että sen kautta voidaan niin kun jopa tunnistaa niitä heikkouksia, mitä omassa toiminnassa on, mutta sen ennen kaikkea parantaa kyberriskien hallintaa. Niin tässä on sitten keissien kautta lähdetty kuvaamaan myöskin sitä, että miten sitä kehitetään teollisuusyrityksessä ja alan parhaat kumppanit mukana kirjoittamassa. Ja sitten tulevaisuuden haasteet. Tuostakin saatiin monta sivua aikaiseksi tekstiä. Niin, mutta aika juoksee. Sitten siellä on vielä pari liitettä tulee nyt tähän. Tämä GDPR-vaikutukset automaatioympäristöihin ja sitten tämä open source intelligence, eli mitä on niin kuin julkisen verkon kautta näkyvissä ehkä vahingossa sitten siitä teollisuusyrityksen tuotantoyksiköstä tai yritysjärjestelmistä ja niitä sitten hyökkäät käyttää hyväksi, niin miten toi vaikuttaa nyt tähän asiaan. Mä lupasin muutamat otteet, eli tosiaan tästä on aika laaja kertomus. Tämä oli se perustu siihen Kuopion energian keissiin. Ja ihan siitä, sehän lähtee tietenkin siitä, että miten yritysjohdon kanssa päätetään, että miten sitä kyberriskiä, minkälainen siitä kyberriskien hallinnasta halutaan, mihin kaikkeen sitä sovelletaan, kuinka helppokäyttöinen ja kuinka detaljeihin menevä se pitää olla niin poispäin. Ja sitten siinä kickoffissa määritellään tosiaan, että mitkä on testikohteita, että se ei yleensä sovi niin kuin yksi niin kuin alkuperäinen joku suunnitelma, että tämmöinen kyberriskien hallintamalli, vaan se täytyy räätälöidä sen yrityksen tarpeisiin, niin tarvii määritellä testikohteita, että käydään läpi sitten, niin kuin koestetaan sitä, miten se toimii. Ja sitten nämä elementit tosiaan, tuo nykytilan kartoitus, tähän kaikki lähtee aina siitä, että missä tasolla nykyään mennään nykytilanne, että onko niitä suojauksia, kuinka paljon puutteet siellä on ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten tosiaan toi uhka-analyysi ja uhkaprofiili, niin työpajat, niin ne on sitten juuri sitä, että tunnistetaan, että minkälaisia uhkaskenaarioita nyt on todennäköisiä kohdistuu johonkin tiettyyn tuotantoyksikköön, joka on tässä analyysin kohteena. Ja siihen liittyy myöskin uhkaprofiilin määrittely siihen tuotantoyksikköön liittyen. Eli se uhkaprofiilihan tarkoittaa, että pyritään analysoimaan ja tunnistamaan, että minkälaisia hyökkääjän kyvykkyyksiä, hyökkääjän tavoitteita ja hyökkäyskohteita liittyy nyt tähän tiettyyn yksikköön, jota me analysoidaan. Ja tosiaan sitä kautta sitten lähdetään sitä riskianalyysiä puolta aloittamaan tämän uhkaskenaarioiden analysoinnin kautta. Tärkeintä on tietenkin tunnistaa ne kaikista todennäköisimmät uhkaskenaariot ja ne uhkaskenaariot, joilla on kaikkein suuri vaikutus sitten siihen järjestelmän jatkuvuuteen ja niin kuin siihen toimintaan, että siinä ei mitään pahaa pääse tapahtumaan. Ja tosiaan sitten mennään tuonne riskianalyysiin ja riskihallintatyöpajoihin sen jälkeen. Siellä on oleellista määritellä tietenkin ne vaikutuskriteeristöt, että millä tavalla, minkä suuruisia vaikutuksia jollain uhkaskenaariolla voi olla. Ja sitten mennään niihin riskianalyyseihin yksityiskohtaisesti analysoimaan niitä hyökkäyksen tavoitteita ja kohteita. Ja lopulta päästään sinne riskirekisteriin, jossa ne riskejä analysoidaan sekä niin kuin todennäköisyyden että vaikuttavuuden kautta. Ja tässä on tärkeää huomioida myöskin vaikutus sille omalle verkostolle. Että jos vaikutuksia on jo omalle liiketoimintaan verkostolle, niin se on myöskin ihan yhtä paha asia kuin jos se omalle liiketoiminnalle, koska nämä riippuvuussuhteet on niin suuria. Ja tosiaan riskien hallintaa sitten päästään tekemään sen kautta, kun riskirekisteriä päästään täyttämään. Eli tarkoittaa sitä, että niitä pystytään toimenpiteitä
määrittelemään, että mitä me nyt on tehtävä, jotta näitä riskejä voidaan vähentää. Ja sitten ajan myötä sieltä syntyy se yrityskohtainen riskienhallintamalli ja sitten osataan soveltaa tai löydetään ne soveltuvat analyysi- ja hallintakäytännöt. Ja usein sieltä syntyy myöskin tuo kyberturvavaatimuskanta sitten ulos. No, tässä oli sitten näistä perusasioista yhdestä luvusta, kirjan luvusta, olikohan luku 3, niin näitä pääasioita vaan nostettu. Ja koska aika juoksee, niin mun pitää näyttää tästä tämä pari viimeistä kuvaa vielä. Eli piirrettiin tämmöinen tärkeimmistä standardeista tämmöinen yleiskuva. Eli tässä näkyisi niin kuin tämmöisessä 7 eri sarakkeeseen jaettu tietoturvan niin kuin ikään kuin osa-alueita. Ja sitten taas riveillä on nämä tärkeimmät standardit, 3 standardiperhettä. Ja sitten sieltä ne tärkeimmät standardit, että minkä tyyppisiä asioita sieltä kannattaa hakea. Ja näissä puhutaan aika paljon siitä, ja myöskin siinä Henrin esityksessä puhutaan nimenomaan siitä järjestelmäkehityksen ja ylläpidon osalta, että miten noita standardeja kannattaa soveltaa. Täällä on aika paljon ohjeistusta siihen. Ja viimeinen kalvo sitten siellä tästä tietoturvan monitoroinnista, joka liittyy sitten tuohon Kimmon esitykseen, niin tässä vaan yleiskuva, että sitäkin aika hyvin käsiteltiin, mutta yleisemmällä tasolla, ei keissin tasolla. Joo, kiitoksia. Tässä kiire tuli. Onko kysymyksiä?